Huomenta, Lumia. Huomenta. Kerrotko vähän, mikä sun toimenkuva on täällä matkamessuilla? Mä vastaan matkamessuprojektista, eli toimin myyntiryhmäpäällikkönä täällä messukeskuksessa. Itse asiassa matkamessujen parissa tehnyt työtä jo 9 vuotta. Aikaisemmin markkinointia ja viestintää ja sitten myyntipäällikkönä vastaten kansainvälisistä asiakkuuksista ja nyt sitten 3. vuosi myyntiryhmäpäällikkönä. Okei, mahtavaa. Monipuolinen työ ja tapaat erilaisia ihmisiä. Kyllä, sehän on tässä ihan parasta. Okei. Onko jäänyt mieleen vuosien varrelta joku sellainen niin kuin erityislaatuinen niin kuin kohtaaminen vaikka jonkun ulkomaalaisen yrityksen tai matkailun kanssa? No, nyt kun kysyit näin, niin tulee mieleen semmoinen tapaus viime vuodelta tammikuusta, kun meillä aina matkamessuilla valitaan partnerimaa ja viime vuonna se oli Egypti. Niin sitten olin siellä Egyptin osastolla vierailulla ja sitten siinä vierailun aikana selvisi, että ihan kohta minua kuvataan Egyptin uutisiin siinä sitten haastattelussa osastolla ja tosiaan sinne Egyptin ihan valtakunnalliseen eetteriin lähti haastattelu, niin se oli aika niin kuin hauska tämmöinen yksittäinen kohtaaminen. Wow. Näitkö itse sitten tämän pätkän? No valitettavasti en nähnyt, mutta ehkä paremmin. Ehkä hyvä niin. Ehkä hyvä niin. Okei. Ja mikä on tämän vuoden partnerimaa? Tänä vuonna meillä on partnerimaana Espanja. Okei. Ja miten tämä määrittyy siis tämä partnerimaa? No se totta kai lähtee aina valtion omasta tahdosta markkinoida kohdetta täällä Suomessa suomalaisille, mutta sitten mekin totta kai matkamessuina pyritään löytämään aina sellaisia kohteita, mitkä on suomalaisille mielenkiintoisia. Eli se on tavallaan niin kuin kahden kauppa. Joo, aivan. No mä heitän tähän väliin, että mikä on sun suosikkikohde maana? Sä oot varmaan paljon reissailut ja nähnyt maailmaa. Joo, kyllä. Nyt ei sovi tietenkään unohtaa meidän ihanaa kotimaata, eli meillähän on kotimaassa aivan upeita kohteita, mutta sitten usein nämä kysymykset viittaa noihin ulkomaihin ja kyllä mun henkilökohtainen suosikki on toi Aasia kaikkinensa, että siellä on ihan upeita. Ja mahtavaa ilmastoa, hyvää ruokaa, kyllä, ihmisiä. Joo, ja se on meille, kun täällä kylmän keskellä ollaan, niin se ilmastohan on sitten varmastikin yksi tärkeitä kriteereitä sen loman valitsemiseen. No kyllä näin, kun lähelle mitä 20-30 astetta pakkasta, jossain oli jopa 40 astetta kuulin eilen, niin kyllä silloin aina välillä miettii, että se aurinko tekisi hyvää. Joo, 27 oli tänä aamuna mittarissa. Ahaa, okei, wow. No niin, ihmekö paljon livarpaita. Pikkasen. Joo. Onko minkälaisia odotuksia nyt tämän vuoden matkamessuille sulla niin kuin henkilökohtaisesti ja matkamessujen puolesta kävijämäärän esimerkiksi suhteen? Onko mitään arvioita? Kävijämäärä on aina semmoinen asia, mitä ei kannatakaan lähteä etukäteen arvailemaan. Siihen vaikuttaa niin moni asia, mutta se mikä on tärkeämpää on se, että meidän näyttelijästä ja ne kävijät siellä kohtaa siellä messuilla ja löytää toisensa ja siellä on tavallaan ne oikeat kävijät niille näyttelijäasteille, että ehkä ennemminkin niin kuin antaa painoarvoa sille. Meillä on upea tapahtuma tuolla halleissa. Se on tavallaan niin kuin, nyt kun mä katson sitä ja kun monta vuotta näitä matkamessuja tosiaan tehnyt, niin sanoisinko näin, että yksi parhaista toteutuksista ihan näin niin kuin visuaalisestikin. Eli tosi upealta näyttää ja meillä on enemmän yrityksiä mukana kuin viime vuonna, että kyllä mulla on tosi positiiviset fibat. Okei. Eli mitä sä sanot sellaiselle henkilölle, joka ei ikinä käynyt matkamessuilla ja kysyy, että minkä takia mun pitäisi tulla matkamessuille, mikä siellä on semmoinen, mitä mun pitäisi nähdä? No kyllä se on ne meidän kohteet ja ne asiantuntijat, joita tuolla osastoilla on. Eli missä muualla sä saat sen ihan aidon tuen ja ne aidot kokemukset ja mielipiteet ja se asiantuntemuksen, että missään sä et saa sitä tuolta verkosta. Ja sitten se, että kun meillä on ne kaikki kohteet tuolla yli 80 maata tuolla halleissa, niin siellä on se maan edustaja. Sä et sitä palvelua verkosta löydä. Ja se on ihana nähdä, että ihmiset on tosi rennolla tuulella ja hyvän tuulisia, että aika vähän on nähnyt matkamessuilla semmoisia irvistyksiä tai vihaisia ilmeitä tai tappelevia ihmisiä, että ne on tosi lepposia, koska matkailuhan on lepposta ja mukavaa. Kyllä. Ja kyllähän se niin on, että varsinkin nyt kun toi
noi ovet aukeaa yleisölle kello 12 tänään perjantaina, niin sen jälkeen se on tuolla käsin kosketeltavissa se tunnelma ja se fiilis ja se matkakuume ja se on ihan mahtavaa. Joo. Ja se varmaan, että siellä on nyt vielä vähän viileäksi. Siellä ei ole niin paljon ihmisiä, mutta sitten kun ihmiset tulee sinne sisään, niin siellä varmaan hiki valuu ja pääsee sen etelän auringon semmoisen fiilikseen. Onko tänä vuonna jotakin erityislaatuista tai muista poikkeavaa tai muista aiemmista vuosista poikkeavaa, mitä erityisesti mihin kannattaisi kiinnittää huomiota? Löytyykö matkamessuilta? Mä sanoin, että meillähän on joka vuosi meillä tietysti, niin kun se on paljon kiinni siitä, että minkälaista sisältöä ne näyttelijästäjät tuottaa siellä. Mutta että nyt jos ajatellaan ihan jotain uutta, niin meillä on tuolla esimerkiksi uusia kohteita, on hyvin eksoottisia tänä vuonna. Siellä on Kirgisia, Tatarstan, siellä on Bolivia, Uruguay, tämän tyyppisiä, mitkä ei varmaan niin kuin ihan ensimmäisenä ole mielessä, kun suomalainen suunnittelee lomamatkaa, mutta hei, näiden messujen jälkeen voi olla. Juuri näin. Ja sitten on paljon ihmisiä, jotka etsii sellaista kohdetta, että siellä ei ole hirveätä turistiryysistä niin, ja kyllä. kun sä kävelet kadulla, niin siellä ei kuule silleen suomeksi, että hyvää päivää. Niin, oikeasti se on joku semmoinen, missä ei ole vielä käyty ja joka ei ole niin turistivoittoinen paikka. Niinpä. Lisäksi meillä on tuolla esimerkiksi toi kotimaan Suomen saaristo, aivan upea iso yhteisosasto tuolla hallissa, missä esittäytyy meidän ihanat saaristokohteet. Et se on semmoista, mistä me suomalaiset voidaan niin tietysti Lapin ohella ja muiden upeiden kohteiden ohella, mutta olla tosi ylpeitä. Hirveän monessa paikassa ei löydy noin kaunista. Niin. Kiitos paljon, Lumia. Haluaisitko sanoa vielä Turisti-infon katsojille ja Turisti-infon faneille ja kaikille muillekin videon näkeville jotakin terveisiä matkamessuilta? No oikeastaan sen, että nyt jos ei vielä ole viikonlopuksi suunnitelmia, niin kannattaa suunnata tänne messukeskukseen täältä niitä matkaunelmia löytyy. Aivan varmasti. Kiitos. Hyvä. Kiitos.